Oikein hyvää päivää, se on innovitelli.comista, Niko tässä, moro. Mä ajattelin kertoa sulle tänään yhdestä asiasta, mistä me ollaan monesti kysytty, että miten pystyy niin nettiin luomaan monen paikkaa semmoisia oikean kokoisia kuvia ja niistä saamaan niin kaiken hyödyn irti sitten niin markkinoinnissakin samalla. Joten mä ajattelin tehdä suorilta tämmöisen videon ja sulle näyttää sen, että miten niitä tehdään ja mitkä on tärkeitä asioita, mitkä kannattaa huomioida. Ja tosiaan kun yrittäjä ollaan, niin sehän on, että mitä oikeasti kunnon kuvat voi tehdä. Ja tässä on justiinsa lisätä myyntiä, lisätä tykkäyksiä, esimerkiksi kun jaetaan vaikka Facebookiin. Että jos on Facebookin aina jakkaa jonkun päivityksen, se on aina sama kuva, niin ei vielä kyllä voi odottaakaan sitten, että paljon tulee tykkäyksiä. Että mitä enemmän vaihtuvuutta, niin sitä enemmän sitten ihmiset tykkää, ja joka johtaa sitten lisää lukemisiin. Että ihmiset tykkää katsoa artikkeleita, ja muitakin. Ja sitten samaan kautta lisätä yhteydenottoja, oli nämä kuvat sitten vaikka sivuilla tai justiinsa artikkelissa, että mitä käytät markkinoinnissa. Okei, ja ensimmäinen asia, mitä sinun tulee tietää, on pikselit. Minä pistän tästä tuon Photoshopin alas, ja mä tosiaan näytän ihan sulle ilmaisen työkalun tässä, että miten pystyt niin netissä nämä muutokset tekemään ilman ostamatta mitään kuvankäsittelyohjelmia tai tämmöisiä. Alright, ja ensimmäinen asia tosiaan, mikä sun tulee tietää, on mikä on pikselit. Elikkä netissä käytetään semmoista mittayksikköä kuin pikselit, yleensäkin siitä syystä, että tuo pikselillä aina katsotaan, että näyttökoko. Tämä on oikeastaan tosi helppoa, että kun kerran tämän saat tietää, niin sä ymmärrät sitten koko loppuajan. Eli tässä tosiaan kun klikataan näyttö, niin sulla varmaan itsellä on yksi näyttö, mulla on tässä itsellä kolme näyttöä, niin tämä on tämän näköinen tällä hetkellä. Eli se pikselit tarkoittaa just tätä. Eli se on yksi 1920 pikseliä leviä ja sitten 1080 pikseliä korkea. Ja sitten kun menee alaspäin, niin on justiinsa 1280 pikseliä leveä ja 768 pikseliä korkea näyttö, niin tämän takia yleensä sanotaan just tässä pikselittäin nettisivulla, että mikä on se koko, että se skaalautuu hyvin, oli se sitten iso tai pieni näyttö. Ja suosittelen, että kun alat katsomaan ensimmäisenä näitä kuvia, niin laita oma näyttös niin suurelle, kun sen pystyy ensin. Ja tämä helpottaa suuresti, just se, jos on pieni näyttö, ja sitten sulla on semmoisia tosi isoja kuvia siellä muuten, niin saattaa olla, että ei mene ihan sitten hienolta näytä kaikissa muissa. Ja se saa kaikista helpoten tietää silleen, että mennään ihan nettiin. Mennään jollekin tietylle sivulle, jos sulla on vaikka WordPress, niin mä suosittelen saman tien lisäämään jonkun, ihan vaan jonkun kuvan, että mikä on aivan jumalattoman iso, niin se sitten kuitenkin asettuu tänne tietylle alueelle. Ja sitten kun klikkaa tätä kuvaa, niin voi ottaa, että näytä kuvan tien. Tästä sä saat tietää saman tein, että mikä se on se oikea koko. Eli tässäkin nyt näyttää, että mitat, tämä on liian iso kuva, ja mitat on oikeasti 720 pikseliä leveyttä ja korkeutta on 364 pikseliä. Ja isoilla kuvillahan on sitten se, että jos on iso kuva, niin se on tosi raskas, ja sitten sivustotkin on raskaita, kun se joutuu tekemään turhaa työtä. Ja on tosiaan silleen nähnyt tapauksia, että on 8 kuvaa oltu ja ollaan käytetty vaikka kotisivujen niinkö koko tila, koska se on ollut joku aivan järkyttävän kokoinen kuva ja sitten jo niinkö kestänyt 20 sekuntia ihan, että on lataantunut vaikka joku sivu. Ja sitähän ei kukaan asiakas jaksa ohtaa, että siinä niin menettää paljon rahaa. Niin kannattaa tehdä justiinsa oikeaan kokoon saman tein. Ja tämä onnistuu tosiaan muillakin sivulla. Voi olla vaikka, jos sulla on slideri. Ja sliderit on yleensä semmoiset, että ne pitää tehdä justiinsa tiettyyn kokoon. Muuten ne näyttää ihan hölmöltä. Ja tässäkin kohdassa justiinsa voisi katsoa tästä vaan, että näytä kuvan tiedot. Ja minkälainen se on? Mitat? No pienennetty kuva on. Tässä on tätä suurennettu tämä kuva, että alkuperäinen mitta on 860 ja se on pienennetty, eli sitä on suurennettu, niin siitä on lähtenyt vähän sen tarkkuutta pois, että minkälainen se voisi olla. Joten tässä näkyy tämmöisiä tärkeitä asioita.
Ja tää samaa voi kokeilla vaikka WordPressin täällä ihan ilmaisessa teemoissa. Mulla on Sugar & Spicea tässä. Voidaan klikata ja ottaa näitä kuvan tiedot. Ja pieni juttu kokoon. Tämä on justiinsa hyvä, että 64044 pisseillä. Tästä pystyy katsomaan tämän kuvankenttä, minkälainen se niinku itsessään on. Ja tässähän voi justiinsa käyttää sitä mietintätappaa sitten, että tämäkin kuva on. Se on 720 pikseliä leveä, niin tuosta puolet pois. Jos haluaisi tehdä vain puolet tästä koko sen näin, niin se on puolet pois. Ja sitten voi laittaa vaikka tähän tekstiin. Niin saa tietää jo tämän puolen niin kuin alueen, että minkä kokoinen kuva siihen pitäisi tehdä. Että voi vaikka laskinta käyttää, jos ei muuten tule mieleen. Ja semmoinen tosi hyvä ilmainen ohjelma, mitä voi käyttää ja suosittelen tosiaan. Siinä on sama kuin Photoshopissa, joka maksaa monia satoja euroja, niin samanlaiset ominaisuudet. Se on pixlr.com. Ja voin tästä ihan mennä. Pixlr.com ja Pixlr Editor. Niin tässä tulee justiinsa, voit jo saman tien katsoa, että minkä kokoisen kuvan haluat. Voidaan tällä vielä ottaa tämä. Otetaanpa tämä, ettei varmasti unohu. Ja se on, suosittelee, että käytät välilehteä, että on paljon helpompaa työskennellä, kun on välilehdet käytössä. Ja tässä on pienet 720 ja 364. Voidaan ottaa tästä luo uusi kuva. Laitetaan 720. Ja. 364. Tällä läpinäkyvä näin. Ja tästä pystytte tosiaan esimääriittelyitäkin valittamaan, että täällä on jonnin verran jo semmoisia ihan normaaleja. Mutta jos haluat niinkö oman customin koon tehdä periaatteessa, niin sitten voi tehdä tällä lailla. Sitten mä annan OK. Ja se lyö tämmöisen alueen tähän justiinsa, että mihin voi kyseisen kuvan tehdä tai tuoda. Ja yleensä tässä vaiheessa sitten on hyvä, kun sä tiedät sen koon jo, niin lähtee hakemaan vaikka jostakin Shutterstockista niin hyvä kuva. Esimerkiksi laitetaan... Voidaan ottaa vaikkapa... Laitetaanpa tuo tuosta. Ja kuvista sitten kannattaa huomioida, että voitoko hakea niin kuin ilmaisista paikoista. Pistä vielä tuohon videon alle pari linkkiä, että mitä on niin kuin ilmaisia paikkoja. Mie suosittelen, että jos olet blogia pitämässä, niin... hankit tämmöisen pienen paketin, että Shutterstockista tai Deposit Photosta semmoisen paketin, josta voi niinkö isojakin kuvia hyviä ottaa, että itse näen sen paremmaksi tai nopeammaksi silleen, että kun ilmanen, se kuvanlaatu on aina ilmanen. Ja sitten tuo, nämä, joihin vähän maksetaan pari euroa per kuva yleensä, niin nämä sitten toimii paremmin ja tuo niinkö paremmin oikeasti asiakkaitakin, että ja ei tarvi käyttää puolta tuntia etsimiseen oikeasti hyvää kuvaa. Ja tässä sitten kannattaa huomioida just tämä koko. Eli jos otat vaikka tämmöisen 500 kertaa 303 pikselikoon, niin kuva menettää sen tarkkuuden, jos yrittää pienestä tehdä isoa. Vähän niin kuin silleen, kun otat pienen vaikka paperin kätteen ja sitten yrität alkaa siitä tekemään isoa. Voit vaikka miettiä kirjekuoren sulla kädessä ja yrität tehdä sitä A4 kokosta, niin se repiää. Niin tapahtuu kuvallekin. Että se niin kaikki tarkkuus katoaa ja sieltä tulee sitten kyllä aika törkeän näköinen. Ja kannattaa aina ottaa niin vähän yli sitten kuva, mitä haluaa käyttää. Tällä hetkellä mulla onkin kuva jo tuolla ladattuna, että mitä käytetään. Mutta esimerkkinä justiinsa, että ottaa tämä. Tämä voisi olla niin kuin hyvä meidän käyttötarkoitukseen tällä hetkellä, kun se on justiinsa siinä välillä, kun meillä oli koko oli 720 ja 364. Siitä voi sitten napsia palanen tai skaalata vähän. Ja mulla onkin tuo kuva tuolla valmiina. Mä laitan, että avaa kuva. Ja otetaan tästä tämä.
Lähdetään nyt avaamaan. Ja tässä kohtaa näkeekin, että kuva on aika iso. Eli tämä on 4000 kertaa 2877 pikseliä. Niin tämmöisen kuvan, kun just laittaisi kotisivulle, niin se kotisivut hidastuisi vain jumalattoman paljon. Ja tämä on niinku liikaa. Se on monta kertaa enemmän kuin se oikeasti pitäisi olla. Niin tämmöisiä ei kannata laittaa, niin nopeuden vuoksi ja sitten muokataan tämä vähän erilaiseksi. Ja siihen voi vaikka lisätä tekstiä. Elikkä nyt otetaan täältä muokkaa. Kuvakoko. Ja voidaan täältä niin kuin pistää heti suorilta tämä vähän yli tuosta. Että tämä on 720, kun tuossa näkyy, että tarvitaan. Ja voidaan ottaa, että 1200. Katsotaan tästä korkeus 863. Se on ihan ok. Painetaan tätä ok. No niin, me saatiin siitä oikein kone. Ja tällä hetkellä mä pitää klikata täältä ja valita tämä alue. Sen jälkeen mennään muokkaan. Kopioi. Ja nyt se kopioi leikepäivälle täällä niin internetissä niin sanotusti tämän kuvan. Ja voidaan klikata tähän kyselykuvaan, että mikä me halutaan nyt tehdä. Ja laittaa tähän, että liitä. Ja tässä nyt kuvaa pystyy just muokkaamaan, että kun se on vähän yli, niin voi ottaa sen parhaat palat just tästä kuvasta. Että jos voidaan vaikka laittaa satasia ja dollareita tänne lentelemään, niin voi ottaa semmonen. Tai sitten, jos halutaan vielä vaikka tätä vähän pienentää, niin voi ottaa täältä, että kuva. Ei muokkaa, sori. Ja vapaa muunnos. Ja näet nyt tässä, että tämä kuva tosiaan on näiden rajojen mukainen. Ja jos painat shiftin pohjaan, samalla kun alat tätä vetämään, niin voit tällä lailla säilyttää sen saman ulkoasun. Ja katsoa, että mikä on sulle sun mielestä niin sopii. Ja voit sitten, kun painat vasemmalla hiirinäppäillä niin alaspäin, niin siirtää tätä kuvaa itsessään. Hyvän kohta. Ja sitten laitetaan, että kyllä, muutokset käyttöön. Ja tämänkin voi tästä niin estöä siirtää pois, kun sitä ei tarvita. Ja jos haluaa lisätä vaikka jotain tekstiä, niin tästä onnistuu tekstityökalu. Laitetaan, mitäs me laitetaan? Massia tulee kuvilla. Ja täältä ihan kunnolliset ominaisuudet löytyy, että jos haluat muokata, niin kannattaa ehdottomasti vähän testailla, että mikä susta itsestä tuntuu parhaalta. Täältä pystyy vaihtamaan ihan niin kuin väriä teksteille. Täältä löytyy todella, todella kattavat fonttiominaisuudet, mitä ei muualta löydy kovin helpolla. Laitetaan tuo. Pystytään skaalaamaan vähän kokoa. Ja täällä on tämä siirtotyökalu. Niin tätäkin pystytään sitten siirtämään. Ja nyt saatiin jo tehtyä niin semmoinen oikein näppärä kuva, mitä voisi käyttää vaikka jossakin blogiartikkelissa. Että vähän niin kuin eloa artikkeleihin. Saadaan tällä tavoin. Ja tosiaan sitten tältä menee tiedosto. Tallenna. Ja voi tallentaa niin kuin omalle koneelle. Tämä laitetaan minkä artikkeliin. Laitetaan kuva artikkeliin. Tässä kannattaa huomioida sitten, että jos hakukoneen optimointia teet, niin tämä kuvan nimi vaikuttaa tosi paljon. Että kannattaa suorilla laittaa, jos tiedät jo artikkelin nimen, varmaan tiedätkin, kun olet tekemässä sitä, niin kannattaa laittaa justi se sama kuin otsikko. Niin tämä se auttaa sua. Ja ehdottomastihan me halutaan laittaa hyvä laatukin sinne. Ja tuossa näkyy 305, eli oikeastaan tällä hetkellä meidän pitää vähän ottaa tuota pois. Laitetaan, olisiko 80 hyvä? 90.
90 on ihan hyvä. Että tuo koko kannattaa pidettää mahdollisimman piennä. Ja tämä koko just tarkoittaa sitä, että kuinka nopeasti se latautuu ihmisen selaimessa. Että jos hänellä on niin vaikka hias nettiyhteys, sanotaan, että mokkulathan on yleensä hittaa. Niin, jos on hias yhteys ja iso kuva, niin sen kestää tosi kauan aikaa ladata. Mutta kun sen tekee tälleen suorilta pieneksi, just jos siinä koossa, missä se käytetään, niin sitä nopeampaan lataantuu sitten ihmiselle sivukin. Laitetaan, että ok. Ja tosiaan tuli tämmönen vielä nimellä kohta. Kuva löytyy suoraan työpöydältä täältä. Ja voidaan sitten esikatsellekin sitä vaikka. Ja tämmönen tuli kuva. Ja tämä nyt voisi ladata vaikka WordPressiin tai jollekin muulle sivulle ja alkaa suoraan käyttää artikkelissa. Toivottavasti tästä videosta oli sulle hyötyä ja pääsit käyttämään kuvia. Suosittelen ehdottomasti testaamaan ja vähän leikkimään ajatuksella, että mikä on kuvien koko ja tekemään erilaisia justiinsa omille sivuille. Että itsekin käytän monenlaisia kuvia, että välillä semmoinen puolikas kuva on hyvä ja teksti vasemmalla puolella ja ne kannattaa testata. Eli esimerkiksi tässäkin on justiinsa ihan yksi kuva laitettu, joka sitten vähän tuo semmoista fiilistä, että tämä teksti näyttää tässä vasemmalla hyvältä. Että kannattaa vähän heitellä niitä ideoita, että miten se toimii ja mikä on se paras. Toivottavasti tästä videosta oli sulle apua. Pistä ihmeessä tuohon alas kommenttia tai kysymyksiä, jos sulla tulee esiin. Mieluusti auton. Kiitoksia. Moro.